kato sä, miten hetki kiertää. Mitä tää aurinko? Ah, se kato, ne on, niitä on kolme, niin ne kierrättää. Pystyyköhän me istumaan? Mä en ensin koeta, että pääsee ylös. Ei tää zoomaa rakkaus.
Vapaana seuraaminen. Vinkkuu kevyesti heti siinä liikkeelle lähdettäessä, joka voimistuu sitten siinä ensimmäisen puolen aikana aina sinne täyskäännökseen saakka. Koiran tulisi olla kauttaaltaan tiiviimpi ja varmempi koko liikesuorituksen ajan. Parantaa kuitenkin loppua kohden sitä tekemistään huomattavasti. Et pitää kuitenkin pääsääntöisesti koko suorituksen ajan paikkansa, mutta se pitäisi olla vaan tiiviimpi ja varmempi. Erittäin hyvä. Liikkeestä istuminen valmistelussa kunnossa. Koira on täsmällinen, jokseenkin se voisi olla vieläkin nopeampi. On rauhallinen ohjaaja palaamisen saakka. Erittäin hyvä. Liikkeestä maahanmeno ja luoksetuloa valmistelussa ei huomauta. Käskyn saatuaan koira toteuttaa sitä nopeasti, voimakkaasti. Luoksetulo on energinen, voimakas, mutta joka tulisi olla voimakas aina sinne loppuun asti. Että siinä rupeaa 8-9 metristä himmailemaan se koira. Että se pitää tulla voimakkaammin vielä sinne loppuun asti, kuitenkaan törmäämään. Loppuperusasento kunnossa, arvosana erittäin hyvä. Tasaamaan nouto, valmistelevassa osassa ei huomautettavaa. Voisi olla vieläkin voimakkaampi. Kuitenkin mennen tulle loppuperäisasento kunnossa, arvosana erittäin hyvä. Hyppynouto valmistelevassa osassa ei huomautettava, ääntelee mennessään kapulalle ja sitten hänellä hipaasee tullessaan. Luovutus on varma ja täsmällinen, arvosana hyvä. Estennouto täälläkin taas voisi olla kauttaalta vieläkin voimakkaampi se meno ja tulo koko suorituksen ajan, mutta kuitenkin tekee sen ripeästi, luovuttaa vinon. Loppuperusasennossa ei huomautettava, arvosana hyvä. Etelähettäminen ja maahanmeno. Valmistelava osa kunnossa. Etenee voimakkaasti, mutta etenee myös sitten sinne vasemmalle vinoon. Menee kuitenkin riittävän matkaan. Menee nopeasti maahan sitten ohjaalta käskyn saatua. Loppuperusasennossa ei huomautettavaa, arvosana hyvä. Ja paikallaolo häiriönalaisena. Se on rauhallinen, varma, kauttaalta alusta loppuu. Siinä ei huomautettavaa sen enempää ja siitä ei riitä. Tänä päivänä kokonaisloppuarvosana erittäin hyvä.
kautta, niin hyvä suoritusvarma koira, kun se pääsee varsinaisen työtehtävään, mutta se, että risteilyn osalta niin koiralla on puutteita, niin se ei kohista piiloa tai ottaa sieltä häiriötä. Ja tulee tosiaan vähän, jäi semmoinen kuva ensin, että niin tulee piilolle varoen. Mutta kun se tulee piilolle, niin piilolle varoen ja se saa risteilystä arvostaa puutteellinen. Mutta kun tulee piilolle, aloittaa vartioinnin välittömästi ja saa sieltä arvosanan. Erinomainen avustajan pakoyritys, torjuu sen tehokkaasti, hyvät erotukset, arvosana erinomainen. Hyökkäyksen torjuminen vartiovaiheessa edelleen, hyvällä puruotteella, tehokkaasti ja hyvällä puruotteella, hyvä irrotus, arvosana erinomainen. Liikkuvan avustajan hyökkäys koiraa kohti tulee tehokkaasti sieltä, mutta se ei saa aluksi ihan täyttä puruotetta, mutta se, että se korjaa sen välittömästi. Ja hiukan hallintaa siinä loppuvaiheen osalta parempaa. Arvosana hyvä ja loppuarvosana erittäin hyvä 92, rikki erinomainen.